very easy to make comments about this game. I think the first half we're hanging on quite all right. I think it was quite an equal game in the first half. Both teams has good game. But I think after second goal, which came quite accidentally, but it was good performance from Chain to make clinical decision with one touch. He saw that goal was empty and made it. I think it was a bit like get ahead of our players. And then Hojko was dominated. It was one-way ticket after that. Okay, we had a few, some attacks, but then Hojko was dominating all the way through play. Nice football, and then when Jari came on the pitch, it was even more domination. So, full after that game, what can you say? Just congratulations, Ante, and second half, nice football, and many goals, and so. So we, for us, okay, excuse, not excuse, but when you have small team and then when you have three players away from the opening 11, Aho, Dixon and Zeze straight away from previous game. Of course, whatever you say, it would not matter, but it is matter. When they're playing all the time, they understand and all this stuff. But it's not like, it's only for me, could be some explanation, but it's nothing to do with who you call a good game. Joo, niin kuin Jere sanoi, tietysti ehkä vähän päinvastoin niin kuin meidän kannalta, että se ensimmäinen puoli, eikä alku, ei ollut ihan hyvä meiltä. Että sellainen niin kuin me yritettiin ihan ylhäältä prässätä Jaroa kiinni ja muuta, ja ajoittain toimii, ajoittain ei toiminut. Mutta selkeästi sellainen niin kuin käyntilähtö vaikeus kapin jälkeen. Mutta toinen puoli, joka oli sitten, niin kuin, se oli jonkunlainen jalkapallo show, että noin toivoisi. Silloin kun Jere pelasi vielä, niin noin pallo liikkui joskus. Et se on niinku, se on taitopeli, joka parhaimmillaan on yhtä kahta kosketusta ja pelaajat nautti ja tota oli kiva katsoa ja se oli myös tehokasta. Et toinen puoliaika oli unelmapeliä suorastaan ja tota, oli hyvä, että siellä onnistui niin moni tekee maaleja. Kyllähän Jarin virtuosimaisuus oli myöskin niinku aika näyttävä ajoittaa. Siinä nähdään, että 40-vuotias vetää vielä saksipotkuun vähän joka suuntaan, että on kiva nähdä, että Jarilla on notkeus tallella. En tiedä, onko hän nyt lääkärin luona, mutta kentällä näytti hyvä. Joo, Joel on yksi näitä pelaajia, jotka on Ruotsissa oli ja ei saanut peliaikaa. Itseluottamus meni ja sellainen niin kuin pelituntuma puuttu kokonaan. Nyt pikkuhiljaa se on palaamassa. Viime ottelun kupsifinaalin jälkeen niin moni sanoi, että miten ihmeessä mies voi ampua niin paljon ohi ja yli maalin, mutta okei, tänään hän otti rauhallisemmin ja ampui paljon paremmin. On peliajatusta, on pelinäkemystä ja mä uskon tosiaan, että hänestä on niinku myös ensi kauden paljon iloa.